Tänään otetaan puheeksi miehet ja miesten terveys. Asiantuntijana on yleislääketieteen erikoislääkäri Ari Rosenvall-Mehiläisestä. Oikein hyvää päivää ja tervetuloa lähetykseen. Kiitos. Meillä on täällä Radio Nostalgiassakin muutama sellainen kaveri, jonka olisi ehkä hyvä käydä jonkinlaisessa 50 jälkitarkastuksessa, mutta mistä se johtuu, ettei miehiä meinaa millään saada lääkäri, jos ei heillä nyt ihan ole pää kainalossa? Ehkä tärkein syyllinen on tämä meidän terveydenhuoltojärjestelmä ja tapamme ottaa ikään kuin kiinni jostakin asiasta ja moittia ihmistä siitä ja vaatia parantamaan elämäntapansa, ja harva nyt haluaa mennä moitittavaksi johonkin, mistä tietää itse jo valmiiksi, että moittimisen aihetta voi olla. Ja toisaalta myöskin miehissä siinä mielessä, että aika myöhään miehet ymmärtävät, että terveys on tämmöinen uusiutumaton luonnonvara ja sitä pitää hoitaa ja huoltaa. Ja se, että se terveyden hoitaminen ei ole piinallista, niukkaa ja kurjaa elämää, vaan se on hauskaa ja mukavaa ja siitä saa paljon iloa. Jotkut meissä olevat asiat ovat sellaisia, joita ei ollenkaan huomaa, ja käsittääkseni verenpaine on sellainen, mitä ei voi itse ikään kuin tietää, että onkohan mulla nyt verenpainetta vai ei. Onko se sellainen vaiva, joka kannattaisi käydä tarkistamassa ihan säännöllisesti, Kyllä, jos puhutaan miesten terveydestä? Eli yleensä, jos me otetaan terveyden tarkastamista, niin Suomessahan me haetaan sydän- ja verisuonitautien vaaratekijöitä. Osa niistähän on semmoisia, jotka tietää itse. Eli jos oma isä on 50-vuotiaana kuollut sydäninfarktiin, niin kyllähän se riski varmaan minullakin on suuri. Mutta sitten on osa näitä tämmöisiä asioita, jotka pitää tutkia ja mitata, niin kuin kohonnut verenpaine, kohonnut kolesteroli, ne saadaan selville vaan, kun se asia tutkitaan. Sen takia tämmöinen terveystarkastus silloin tällöin on kyllä paikallaan. Mutta joka ikisen ei tarvitsisi niin kuin automaattisesti sinne juosta tarkistuttamaan verenpainetta vai? Kyllä, jokaisen joskus, mutta verenpaineenhan voi tarkistaa monessa paikassa, monessa tilanteessa, mutta ehkä kaikkein paras on just se, että silloin tällöin vaikkapa 50 tai 5 vuoden välein tai muuten tehdään semmoinen kokonaisarvio, koska yksi yksittäinen tekijä on se verenpaine tai kolesteroli tai mikä tahansa, niin se ei yksin ratkaise sitä, että pysytäänkö me terveenä vai ei, vaan se kokonaisuus on tärkeä. Siitä ei saa kuvaa ihminen itse eikä hänen lääkärinsä, ellei tehdä tämmöistä systemaattista tarkastusta. Mitä verenpaine itse asiassa on? No ensinnäkin veressähän pitää olla painetta, jotta se kiertäisi, muuten me ollaan kuolleita, jos verenpaine on 0. Eli kaikilla on verenpaine. Lisäksi verenpaine on yksi asioita, mitä elimistö säätelee rasituksen ja kuormituksen mukaan, eli sen pitääkin vaihdella. Sen pitää joskus olla korkealla, joskus matalalla. Mutta se, mikä on paha asia, on se, jos verenpaine on pysyvästi koholla. Silloin verisuonisto ja sydän kuormittuu, valtimot kovettuu ja ahtautuu, ja se johtaa erilaisiin sairauksiin, sydäninfarktiin, aivoverenkiertohäiriöihin ja niin poispäin. Minkä takia verenpaine ahtauttaa verisuonet? Koska suonessa on painetta ja se on elävää kudosta, niin se yrittää vastustaa painetta kasvattamalla valtimon seinämää paksummaksi ja sinne tulee lisää lihasta. Mutta se johtaa siihen, että silloin se paine vaan entisestään kasvaa, koska sydämen pitää tehdä enemmän työtä, että siitä ahtaamasta putkesta saataisiin veri läpi. Ja siitä tulee tavallaan tämmöinen kierre, että verenpaine nousee lisää ja valtimot ahtautuu yhä lisää ja se ei ole hyvä tilanne. Mutta jos me emme söisi suolaa lainkaan, niin tätä tuskin tapahtuisi. Eli tämä meidän elinympäristömme muutos on tapahtunut nopeammin kuin mitä ihmisen biologinen kehittyminen on tapahtunut, ja sen takia tämä kohonnut verenpaine on nimenomaan länsimainen ongelma. Auttaako siihen, jos syö liikaa suolaa, että juo sitten vastaavasti enemmän? Ei, me ei pystytä niin paljon juomaan, ja sitten taas kun se juotu neste poistetaan elimistöstä, siinä toki poistuu suolaa, mutta siinä poistuu muutakin. Ja sen takia se ei toimi yksinään, vaan nimenomaan suolan saantia pitäisi merkittävästi vähentää. Entä sitten ne, joilla on alhainen verenpaine? No alhainen verenpaine johtaa seurauksena pitkäikäisyyteen, ja se ei ole kauhean vakava tauti. Okei, eli siitä vähän huimaisi. Joo, sanotaan eri asia, jos huimaa, sitten sulla on verenpaineen säätelyssä häiriötä, mutta verenpainetaso saa periaatteessa olla terveellä ihmisellä mikä tahansa silloin, kun se on alhainen, niin se ei ole paha asia. Sitten on eri asia, jos tulee oireita, niin kuin huimausta verenpaineen säätelyn häiriöstä, mutta silloin verenpaine voi olla korkea tai matala, ja vaan muuttuu liian nopeasti. Mutta alhainen verenpaine sinällään on hyvä asia. No tuossa äsken mainitsitkin jo, että kolesteroli on sitten myöskin sellainen tekijä, joka kannattaa huomioida miehen terveydessä. Onko se sellainen asia, jota ei myöskään ihminen itse mitenkään huomaa, että onko kolesterolin kanssa ongelmia vai ei? Juuri näin, eli sitä täytyy mitata. Se on ainoa keino tietää, että onko kolesteroli hyvällä tasolla vai ei. Eli kolesteroli ihan niin kuin verenpainekin, se on välttämätön ihmiselle, mutta sitä ei saa olla liikaa.
jos sitä on liikaa, se kertyy verisuonen seinämiin ja ahtauttaa niitä ja aiheuttaa ikäviä seurauksia. Sen sijaan sille kolesterolille voi yleensä tehdä paljon sen alentamiseksi silloin, kun se todetaan ennen kuin ne sairaudet ovat syntyneet. Eli voi tehdä paljon, mutta mitkä ne on ne tärkeimmät tekijät? No, ruokavalio ilmeisesti on kaikkein tärkein, eli kolesterolia nostaa runsas rasvan nauttiminen, ja varsinkin jos se rasva on eläinrasvatyyppistä, kasvi- ja kalaöljyt eivät nosta kolesterolia niin paljon. Osalla ihmisistä tämä ruokavalio vaikuttaa hyvin paljon, ja usein juuri he ovat niitä, joilla sydän- ja verisuonitautien vaara muutenkin on suuri. Osalla ruokavalio vaikuttaa vähemmän, eli ruokavaliohoidonkin teho kannattaa sitten tarkistaa uudella kolesterolimittauksella. No jos on aikuinen mies ja pitää ihan hyvää huolta itsestään, syö oikein ja liikkuu eikä tupakoi, ja sanotaan vielä, että on ihan hyvällä mielelläkin, että ei ole huonoja fiiliksiä enimmäkseen, niin olisiko miehen kuitenkin hyvä käydä lääkärin tarkastuksessa, kun se 50 vuotta tai 55 vuotta tulee täyteen? Onko jokaisella miehellä nämä tietyt riskit aina olemassa? Toki voi olla, kaikista riskeistä aina ei tiedä, mutta minusta tärkeämpi asia on se, että jos on tehnyt kaiken hyvin ja oikein ja merkittäviä vaaroja on, niin sen tietäminen on erittäin hyvä asia. Meidän on mukava, tehtiin mitä tahansa, niin saada kuulla, että toimiiko tämä vai ei. Ja sama koskee niin kuin näitä terveellisiä elämäntapojakin. Ja toisaalta tietysti aina on myöskin mahdollista, että me löydetään joku semmoinen tekijä, mitä ihminen ei ole itse huomannut, johon sitten vielä voisi vaikuttaa. Mutta jo tämä hyvä tieto siitä, että on tehnyt kaiken oikein ja hyvin ja se on tuottanut hyvän tuloksen, niin kyllä se on tärkeä asia. Puhutaan vielä lisää miehen terveydestä yleislääketieteen erikoislääkäri Ari Rosenvallin kanssa ja yritetään vähän hälventää niitä pelkoja tai epäilyitä, joita miehillä kenties on lääkärissä käyntiä kohtaan. Radionostalgiassa puhutaan tänään miehen terveydestä, koska aikuiset miehet ovat välillä vähän sellaisia jääriä, etteivät meinaa mennä lääkäriin, jos on aihetta tai jotakin epäilyjä. Asiantuntijana on yleislääketieteen erikoislääkäri Ari Rosenvall Mehiläisestä. Onko muuten niin, etteivät miehet hakeudu lääkäriin, vaikka heillä olisi ihan selkeitä oireita tai jotakin vaivoja? Vai onko se niin, että se ennaltaehkäisy ei oikein huvita? No kyllä miehet nykyisin osaa jo hakeutua lääkäriin silloin, kun he itse kokee jotakin tai heillä on joku huoli jostain terveysasiasta. Naiset ovat toki tässäkin asiassa aktiivisempia, mutta hyvin usein miehet, jotka kuitenkin tietävät, että monille oireille voidaan tehdä jotakin, niin tulevat tarkastukseen jo ennen kuin ambulanssilla tuodaan. Ja yksi tavallinen oire on erektiohäiriö, joka onkin tärkeä oire sen takia, että sydänsairaus tulee noin 7 vuoden kuluttua perässä. Ja silloin tämmöinen oire antaa aiheen tämän terveydentilan tarkistamiseen ja silloin me voidaan löytää asioita, joita voidaan muuttaa, jotta se sydänsairaus sitten 7 vuoden kuluttua ei tulisi, samalla kun hoidetaan se erektiohäiriö. Julkisuudessa puhuttiin jokunen aika sitten aikuisten miesten katsastuksista, tämmöisistä vähän autokatsastuksiin verrattavista. Ja sellaiset voisi olla ihan tarpeellisia, en sitä ollenkaan kiellä, mutta niin kauan kuin niitä ei ole, niin minkälainen aika lääkäristä pitäisi varata, jos ei ole oikein mitään varsinaista vikaa tai vaivaa, mutta haluaisi silti tarkistuttaa näitä miesten perusasioita? Periaatteessa aika voi olla minkä mittainen tahansa, koska lyhyessäkin ajassa ehditään tehdä se perusarviointikeskustelu, joka on se kaikkein tärkein osa. Sen lisäksi yleensä halutaan tarkistaa ja mitata tiettyjä asioita, niin kuin verenpainetta ja kolesterolia ynnä muita. Mutta jotta osataan mitata oikeat asiat, niin mun mielestä se on järkevämpi tehdä niin, että mitataan ne asiat, mitkä juuri tälle miehelle on tärkeitä. Ja en ole kauhean innokas kannattamaan tämmöisiä koko väestölle samojen asioiden mittaamista tietyssä iässä, koska me eletään erilaista elämää ja ollaan erilaisia ihmisiä muutenkin. Ja lopuksi, kun tutkimuksetkin on tehty, olisi kaikkein tärkein asia se loppuyhteenveto, eli käydään yhdessä läpi, että mikä se terveydentila on, mitä vaaratekijöitä on, mitä hyviä asioita on ja mitä jatkossa voisi kenties tehdä ja ottaa paremmin terveytensä huomioon niin, että samalla myös elämänlaatu paranee. No tietenkään tässä ei nyt haluta yleistää liikaa, mutta varmasti aika moni mies tunnistaa itsensä, kun puhutaan miehistä, joita ei meinaa saada lääkäriin. Ja tuossa aiemmin puhuttiin verenpaineesta ja kolesterolista, jotka saattavat olla koholla huomaamattomasti, mutta sitten on yksi vaiva, joka ei ole niin huomaamaton, ja se on pitkittynyt yskä.
tämä nyt ei ole pelkästään miesten vaiva tietenkään, mutta missä vaiheessa suosittelet lääkärillä käyntiä, jos on pitkittynyt yskä? Yleensähän yskä tulee jonkun flunssan tai allergiakauden aikana ja se syy tiedetään ja tavallisesti yskä muutaman viikon kuluessa paranee, mutta jos kuukaudessa ei ole parantunut yskästään, vaikka muuten olisi terve, niin silloin asiaa kannattaa tutkia. Miten mulla on semmoinen mielikuva, että jotkut yskii jonkun verran, ihan siis vaikka vuosikausia? Juu, toki sitten on taas näitä kroonisia vaivoja, esimerkiksi keuhkohtamatauti tai sitten voi olla astma, joka ei ole hyvässä hoitotasapainossa ja silloin sitä yskää on melkein aina. Mutta se ei ole normaalia, vaan se kannattaisi silloin tutkia ja hoitaa ja siellä voi olla tosiaan silti asia, joka voidaan hoitaa ja parantaa. No, jos lähdetään siitä, ettei mitään suurempaa vikaa ole miehen omasta mielestä, ehkä jotain pikkukremppaa, niin mitkä ne on ne peruskokeet, jotka otetaan sitten keski-ikäiseltä mieheltä, joka tulee terveystarkastukseen? Ne pitäisi harkita yksilöllisesti jokaisen kohdalla, mutta totta kai ne tärkeimmät asiat yleensä on just se kolesterolin tarkistaminen. Mielellään myöskin paastoverensokeri mitataan, koska aikuisiän diabetes kehittyy hiipien. Sitten on iso joukko muita asioita, joita voidaan tarkistaa, jos yhtään on syytä huoleen ihan hemoglobiinista ja kilpirauhasen toimintakokeista alkaen, mutta ne on nimenomaan niitä, jotka sitten harkitaan yksilöllisesti. Entä sitten semmoiset tyypillisimmät lääkkeet, joita määrätään keski-ikäiselle miehelle? Ja miten miehen elämä sitten muuttuu, kun hän rohkaistuu ja tulee sinne lääkäriin ja kertoo oireistaan ja ne tutkitaan ja todetaan ja saa jotkut lääkitykset? Jos jotakin hoidetaan sitten lääkkeellä tai muulla, niin ainahan pitää hoidon tavoitteena olla se, että elämänlaatu tulee paremmaksi. Eli jos on lääkkeellistä ennaltaehkäisyä, esimerkiksi kolesterolin alentamista lääkkeellä, niin silloin kun se kolesteroli ei tee mitään vaivaa, niin lääkityssäkään ei saa tehdä mitään vaivaa. Tietysti jos me hoidetaan vaikkapa kivuliasta polven nivelrikkoa, niin silloinhan sen hoitoon tarvittu lääke voi tehdä jotain pientä haittaa, kunhan se on pienempää kuin se polven kipu. Mutta aina hoidosta pitää tulla enemmän hyötyä kuin haittaa. Eli mitkä ne sitten on ne suurimmat hyödyt, mitä siellä saavutetaan? Millä lailla elämänlaatu kenties voi muuttua paremmaksi? Kun ajatellaan tämmöistä hoitoa niin kuin ennaltaehkäisevää sydän- ja verisuonitautien hoitoa alentamalla kolesterolia lääkkeillä, niin välittömästihän se elämänlaatu ei parane muuten kuin, että tietää, että nyt tämä huoli on pienempi. Ja tietysti pitkässä juoksussa, kun usein tehdään muutakin kuin aletaan lääkehoitoa, eli aina pyritään vaikuttamaan asiaan monella tavalla, niin esimerkiksi se, että jos keventää ruokavaliotaan oikealla tavalla, liikkuu enemmän, niin kyllä se elämänlaatu paranee päivä päivältä ihan selvästi. Ja tämä onkin se tärkeä viesti mun mielestä miehen terveydenkin suhteen, että terveyden ylläpitäminen ja parantaminen on hauskaa ja elämä paranee, eikä niitä tulee vain lisää rajoituksia ja elämä tulee kurjemmaksi. Yleislääketieteen erikoislääkäri Ari Rosenvall Mehiläisestä. Minkälaisia syitä olet kuullut kenties miehiltä? Miksi he eivät tule lääkäriin? Ja toisaalta mitä he sitten sanovat, kun saavat tällaiset niin sanotut terveen paperit? Joo, no tietysti jos ei tule lääkäriin, niin ei kerrokaan mitään syytä, mutta useinhan se syy on kiire. Tai kun ei nyt tarvitse tänään, niin mennään ensi viikolla ja se jää ja lykkäytyy. Ja 55-vuotias tulee vastaanotolle kertoen, että hän kun täytti 50, hän näytti tulla terveystarkastukseen ja nyt hän sitten on tässä. Tai toisinpäin, kun vaimo käski, niin minä tulin vastaanotolle. Kaikki syyt tulla on oikein hyviä. Ja useimmiten lopputulos terveystarkastuksen jälkeen on semmoinen, että molemmilla on hyvä mieli niin lääkärillä kuin tutkittavallakin, koska jos löytyy jotakin, mihin kannattaa puuttua jatkossa, niin ollaan iloisia, että tiedetään se ja voidaan tehdä asialle jotain. Tai jos taas todetaan, että kaikki on hyvin ja mitään aihetta huoleen ei ole, niin sehän helpottaa elämää paljon sen jälkeen. Ja kun stressin aiheita on muutenkin paljon, niin se omasta terveydestä turhaan huolehtiminen ei ole enää tarpeellista. Ja sen terveyshuolen voi jatkossakin pitää poissa, kun säännöllisin välein tilanne tarkistetaan uudelleen. Kuinka pian ja milloin se pitäisi tarkastaa, niin se on myöskin asia, joka kannattaa yksilöllisesti suunnitella lääkärin kanssa. Esimerkiksi 5 vuoden välein tarkastaminen silloin, kun terveys on ollut hyvä, niin on aivan riittävää.